käydään läpi 4 tosi hyvää liikettä, jolla saadaan keho vahvaksi ja notkeaksi. Ensimmäinen liike. Mennään konttausasentoon. Ja sieltä laskeudutaan kyykkyyn. Noustaan takas kontilleen ja laskeudutaan alas. Nostetaan katse ylös. Tunnetaan vatsassa vähän venytystä. Eli takas kyykkyyn, kumarrukseen. Annetaan venytyksen tuntua ja sieltä ojennus vastakkaiseen suuntaan. Jos tuntuu sille, niin voi nostaa polvet ilmaan. Työntää itseä taaksepäin. Katsotaan, että varpaat ja jalkaterät on suoraan eteenpäin. Pyritään saamaan kantapäitä alustaan. Pyritään saamaan polvia suoraksi ja niska rennoksi. Nyt tätä voi toistaa. Katsotaan ylöspäin. Venytetään. Katsotaan alaspäin. Mennään seuraavaan liikkeeseen. Otetaan lantiosta kiinni. Tautetaan taaksepäin. Vedetään lapaluita ja kyynärpäitä yhteen. Ja sen jälkeen rentoudutaan ja palataan alkuasentoon. Nostetaan uudestaan. Ja tätäkin liikettä voi toistaa 5–10 kertaa esimerkiksi. Tai niin paljon kuin tuntuu hyvältä. Sitten laitetaan jalat hartioiden leveydelle. Kädet lonkkien viereen ja sormet suoraan eteenpäin. Nostetaan vähän takapuolta ilmaa. Sitten kokeillaan viedä painoa jalkojen päälle. Ja sieltä asteittain lantiota ylös. Jos tuntuu hyvälle, voi nostaa lantioa pakottamatta niin korkealle kun saa ja sitten laskea niskan rennoksi. Palataan taas alkuasentoon. Vedetään nilkat koukkuun, lasketaan pää alas. Tunnetaan venytys. Iskiashermo venyy, samoin kalvot venyy. Ja sieltä taas toiseen ääreen. Jokainen tekee oman tason mukaan. Sitten viimeisenä mennään selimakuun. Vedetään polvet koukkuun. Nostetaan pää ylös. Tunnetaan miten vatsa jännittyy, miten alaselkä painuu kohti alustaa. Sen jälkeen vedetään polvia kohti otsaa. Lasketaan rennoksi ja lasketaan pää alas. Toistetaan tää uudestaan. Tunne jännitys. Ja jos tuntuu hyvälle, voi laittaa jalat suoraksi. Liike muuttuu astetta raskaammaksi. Edelleen nostetaan pää ylös, lukitaan vatsa, alaselkä ja sieltä nostetaan jalat suorina. Vedetään nilkat koukkuun, leukaa rintaa, tunnetaan venytys ja lasketaan alas pehmeästi ja pää alas. Ja taas ylös, hallittu nosto. Tää liike on hyvä vatsalihaksille. Eli nämä 4 liikettä 2–3 kertaa viikossa, toistomäärä omien tuntemusten mukaan, liikkuvuus paranee, hermosto venyy, verenkierto paranee, myös lihasvoima kasvaa.